tässä Think Inc.-kilpailussa on mun mielestä mahdollisuus tehdä melkein mikä tahansa, mikä liittyy jollain tavalla sosiaalisen median ja fyysisen todellisuuden painetun median yhdistelmään tai rajapintaan. Ja niitähän on valtavasti tällä hetkellä. Jos erityisesti kun puhutaan mobiiliaplikaatioista, niin voidaan tehdä asioita, mitkä liittyy jollain tavalla RFID- tai NFC-tägeihin, QR-koodeihin tai jopa painamista ihan uusille materiaaleille, niin kuin huonekalulle, kankaille, on paljon uusia tekniikoita siellä. Se voi liittyä jollain tavalla esimerkiksi painetun materiaalin kierrätykseen tai asioihin niin kuin kulttuuriin, taiteeseen, jotka ei välttämättä edusta tällaista kaupallista yritystoimintaa. Jos mietitään näitä sosiaalisen median palveluita, niin kuin Wikipediaa ja muita kulttuuriin ja taiteeseen liittyviä palveluita, niin tässä on nyt tilaisuus mun mielestä ajatella tosi laajasti ja avoimesti ja luoda myös jotain, mikä ei välttämättä ole perinteistä yritystoimintaa, koska tässähän voi hakijana olla yksityishenkilö tai yritys. Se ei välttämättä ole tarvitse edes olla määritelty tai funtsattu niin pitkälle vielä. Tärkeintä olisi nyt mun mielestä, että keskityttäisiin luomaan sellaisia juttuja, mitkä voidaan jättää prototyyppeinä, että ollaan niin kuin jo mietitty vähän sitä, että mitä tässä tuotteessa ollaan tekemässä sen sijaan, että keskityttäisiin kirjoittamaan pitkiä kuvauksia siitä, niin keskitytään tekemään. Ja mä toivoisin, että me nähtäisiin paljon sellaisia ideoita, joissa on jo hahmoteltu sitä käyttöliittymää ja mietitty sitä tuotetta ja jätetään se prototyyppi siitä hakemuksessa sen sijaan, että keskitytään vaan kirjoittamaan ja kuvailemaan jotain, mitä ei olla vielä lähdetty tekemään.